Morjes ja terveisiä täältä aina aurinkoisesta Koivusta. Nyt olisikin pitkästä aikaa uuden reissun aika ja tällä kertaa on tarkoitus lähteä vapun viettoon Norjan luonnonhelmaan. Varsinainen matka Norjaan starttaa vasta huomen aamulla, aikaisin aamulla. Minä olen käyttänyt tämän viikonlopun nyt tähän tavaroiden pakkaamiseen, koska aion olla siellä kokonaisen viikon parhaimmillaan, vähän riippuen keleistä. Niin nyt viimeiset pakkailut ja huomenna aikaisin aamusta matkaan. Sinne vain! Kello on 9:30 ja me saavuin justiinsa Ylläkselle. Minä käyn täällä ihan pikavisiitin suksihuollossa ja sitten jatkan matkaa tuohon tunturin toiselle puolelle Äkäslompoloon. Sielläkin käyn vähän soppailemassa tai sovitan yhtiä monoa ja katsotaan lähteekö ne sitten matkaan. Voi olla, että ei. Hetki sitten vein sukset huoltoon ja kävin tuossa Hesessä sitten syömässä. Käympä katsoonko sukset nyt valmiit. Voitelu ja kanttien teroitus oli niissä työnä. Morjesta. Joko sukset on? Ihan 2 minuuttia. Juu, ei mitään. Mahtava homma. Saatiin sukset voijeltua ja kantit teroitettua, niin ei jää sitten siitä kiinni hiihtelyt ja mahdolliset laskemisetkin. Sitä sitten laskemista katsotaan sitten paikan päällä, että pystynkö me sitä tekemään. Mulla on vähän tuon polven kanssa vielä probleemaa. Eipä tuolta nyt en tarttunut matkaan mitään, mutta kävin sovittamassa 3 eri Dynafitin monot, vai olikohan peräti 4 monot, että mahdollisesti saatan jossakin vaiheessa tehdä hankinnan ja pistää Dynafitin monot jalkaan, mutta se kerta ei ollut nyt. Nyt matka jatkuu kohti Kilpisjärveä. Nyt on Kilpiksellä ja täällä on tulossa nuo 2 kalapilkkikisat tässä tällä viikkoa, niin täällähän onkin jo innokkaammat ne leiriytyneet. Oikea meininki. Varmaan hauska tapahtuma. En ole ikinä ollut, mutta hitsi täällä on paljon porukkaa, kun pari kertaa ainakin ajanut ohitte silloin kun täällä on ollut nämä piliikkikisat, niin on sitä populaa. Nyt vielä äkkiä luontokeskuksessa pikkupysäys ja sitten Norjan puolelle suorinta tietä. Kävipä ihan tuuri, että tässä retkeilykeskuksessa oli jo keittiö auki, kun nämä 3 avaa tänään vähän normaalia aikaisemmin, koska on kansallinen veteraanipäivä, niin kävipä tuuri. Monesta asiasta saa kiittää veteraaneja ja muun muassa nähtävästi tämän päivän ruoastakin. Savuporopasta, ai että, aletaan syömään. On kyllä viimeisen päälle hyvä. Norjassa olla ja niin kuin näkyy, niin lunta ei täällä alamaissa paljon ole, mutta tuolla ylempänä vuorilla kyllä on. Mutta se vähän arveluttaa tätä metsin hommaa, että missä se lumiraja tarkalleen ottaen menee, että pääsenkö minä niinku suksilla autolta liikkeelle vai kuinka kauas minun pitää mahdollisesti roodata tavaroita, niin se on taas mysteeri. Ja mulla on pari varapaikkaa, jos tuolla ei ole, tai jos tuolla minne on suunnitellut menevä, niin jos siellä lumiraja on liian korkealla, niin sitten pitää ottaa varasuunnitelma käyttöön ja mennä jonnekin toisaalle. Mutta minä olen niin kuin alun perin kyllä suunnitellut meneväni tuonne Lyngeniin ja siellä semmoiseen Koppangen kylään. Sieltä lähtisin sitten hiihtelemään. Mutta katsotaan, kun tuo näyttää, että tuo lumiraja on siis tosi korkealla. Käännyin vähän suunniteltua ennen tämmöiselle pikkutielle ja
Tämä vaikuttaa, että tämä on lumirajalla juuri ja juuri. Täältä ehkä voisi päästä hiihtää Ahkion kanssa, mutta en vielä tiedä. Pitää ehkä käydä vähän kävelen tässä ympäristössä, niin sitten tietää paremmin. Mutta tuolla ainakin on vessa, ulkohuussi, niin sehän on iso plussa. Jos tänne vaikka jääpi ensimmäiseksi yöksi. On kyllä niin vetelän näköinen parkkipaikka, että voi. Niin, jos minä tästä näin läheltä pystyn lähteä hiihtelemään huomenna, niin ei kannata kyllä lähteä enää etsiä muita paikkoja. Tästä lähtisi polku Rottenvikfossenille. Siellä tuolla kartasta katsoin, että tuolla polun päässä on semmonen iso järvi, joka on ehkä padottu tai jotain. Tää on vissiin juomavesialuetta tai... Niin joka tapauksessa sinne järvelle pääsisi tätä polkua pitkin. Käydään vähän käppäilee. Lumi tuntuu timmiltä ja kantavalta. Eli vaikuttaa kaikin puolin järkevältä ja hyvältä idealta. Aivan järkyttävä työmaa tässä alussa on. Kattokaa nyt. Soraa on siellä sun täällä. Tulee olemaan huomenna aivan helvetin kova nousu. En tiedä miten me jaksaa hiihtää Ahkion kanssa. Pitää katsoa tarkkaan, että mitä sinne pakkaa ja mitä ylimääräistä roinaa. Okei, vaikuttaa, että minä saan kyllä kaiken tavaran tilan puolesta mahtumaan ihan leikiten tähän Ahkioon, joka on siis erittäin hyvä juttu. Kokeillaan jaksanko minä kantaa tätä, jos tulee tarvetta, tai kun tulee tarvetta. Okei, tämä vielä jaksas kantaakin niiden sorapaikkojen yli. Jes, hyvä juttu. Sitten tuonne pitäisi peti viritellä myös. Pitää ehkä siirtää tätä autoa vähän sen, koska tää on niin kallella, että eihän tuolla voi ihminen nukkua. No niin, kyllä nyt on ihan jättepraa. Ai että. Melkein kuin vatupassilla olisi mitattu. Kyllä on hyvä. Sitten ei muuta kuin untemaan. Hyvää yötä. Huomenta. Kello on 4:15 ja tässä on nukuttu ihan mukavasti. Alkaa olla jo valosaa, niin voipi herätä. Toivottavasti vähän viliposaa, vaikka lämpötila ei ole kuin 0 ulkona, niin ei täällä kyllä mikään erityisen lämmin ole, mutta no samapa tuo. Otetaan pirtti lämpiämään. Täydellistä. Voi että lähteminen osaa sitten olla vaikeata, mutta nyt minä olen lähtö valmis. Katsotaan paljon kello on. Paikallista aikaa 7. Minä olen kumminkin herännyt vähän 4 jälkeen. Helketti. Mutta hyvin syöneenä ja aika hyvin kumminkin nukkuneenakin, niin oikein virkeällä mielellä hiihtelemään. Mahtava juttu. Lopultakin tää seikkailu oikeasti alkaa. Tämä on ainakin se mielenkiintoisin osuus. Nimittäin hiihtäminen ja ehkä laskeminen, mutta katsotaan. En lupaa mitään. Tuolta me lähdin. No joo, ei ole häävi. Ai.
riittäjäpitoa. Voi Juko Westerholm. Kylmä tuuli. Eikä tässä vielä kaikki, mulla on ahkio tuolla alhaalla. Mutta olisi niinku tämmönen viimeinen tiukka nousu. Sen jälkeen on helpompaa. Saakeli. Ei minä en jaksa. No niin, sitten vain ahkion hakuun. Jännittävää. Pitkä matka laskeenkaan oikein. Ei oikein ole emme ole laskenut vuoteen. Tuo käännös lähtee noin kirjoittamaan. Mitähän tässä tulee? Voi saakeli ja näin kapea ränni. Voi vittu. Ei ole helppoa, kun on leikattu turistisiteeni laskea täällä skinien kanssa. Pitäisikö laskea ilman skinejä? Emme uskalla sitäkään tehdä. Joo, tuntuu, että ei oikein ole kontrollia suksiin ja omiin jalkoihin tämän pitkän laskettelutauon myötä. En ole lasketellut, kun lääkäri ja fyssäri ei sitä olisi suositellut. Jep. No niin, kaikki äitin pikkukultamussukat. Meitsi pääsi tänne ahkioineen kaikki ne. Nyt on niinku kovin osuus takana päin. Mutta tää oli kyllä ihan järjetön reittivalinta. Minä nyt vähän kerron statseja. Minä olen edennyt vajaa 3,5 kilometriä. Keskinopeus on ollut 0,7 kilometriä. Mulla on mennyt 5 tuntia. Nousua on 630 metriä. Mutta todellisesti tästä kyseisestä pisteestä sinne, mistä minä lähdin autolta, niin nousua on oikeasti sieltä tänne niin korkeuseroa niin vajaa 300 metriä. Niin olen joutunut aika monta kertaa tunkkaamaan ees taas tuo ahkio ja noiden laukkujen kanssa, kun minä olen joutunut erikseen niitä kuskaamaan. Ja minä on niin poikki. Mutta nyt minä pidetään pikku ruokatauon ja juon ansaitun Red Bullin. Ai että, mutta tämä palkkio tästä kovasta vaivasta. Me on tämän lisäksi imassu jo 2 litraa hardsporttia. Pitää ehkä tehdä vielä 3. hardsportti, että jaksaa loppumatkankin. Minä en edes tiedä mihin asti minä hiihän. En välttämättä edes kauaksi, kun tää oli näin raskasta. Tai siis tää alku vei multa mehut, vaikka nyt olisi kuinka helppoa, niin voi olla, että ihan hirveän kauaksi enää hiihän. Katsotaan, ei voi tietää. Ruoan jälkeen on poutasää. Vedin tuota ahkiota tämmöisellä valjailla tänne ylös. On aika hitsin hyvät tähän hommaan. Mutta nytten me aion vaihtaa vähän eri vetolaitteeseen. Nimittäin me käytin minun vapaalaskureppua niin suutarilla, että se teki tänne tämmöiset vetovaljaille paikat. Pääseepi vetämään ahkioita. Nyt eka kertaa testissä. Saa nähdä, onko hyvä vai eikä. Kiitos suutarille ja suutarin apulaiselle, tettiläiselle. Oli mahtava homma, että saatiin reppu kuntoon ja vielä vaikka vähän meni yli aukioloaikojenkin, niin onnistui se nouto silti. Kiitos paljon.
Onko tämä mistään kotoisin? Tosiaan tämä reppuhan ei tähän hommaan ole suunniteltu laisinkaan. Mutta jos tämä kumminkin jollakin tasolla ajaa asiansa, niin se on hyvä. Ainakin tälleen näin tasaisella niin hyvä vetää. Voi pojat, mie sanoo. Tuleekohan tästä mitään? Joku pitää alkaa teltan pystytyksessä. Nyt on taas jonkun matkaa hiihelty ja tuossa pöydällä minä aion piettää tauon. Aika hauskaa, että täällä vuorilla on tämmöisiä piknikkipöytiä tasaisen väliä ja vaikka tääkin, ei tää nyt minusta mikään tämmönen varsinainen luontopolku. Tän on kai tämä. Mikä muu tämä olisi, jos ei luontopolku? En tiedä edes mitä mie yritän sanoa. Mutta tauon tarpeessa selkeästi. Täällä mulla on lunta, hurumykket. Oho. Pystyykö tämä pystyiseen? Sulatellaan vähän juomavettä lisää. Me olemme melkein kaiken saanut lipitettyä. Eikä ollut tässä nyt puruakaan hollilla, niin pitää sulattaa lumeesta. No ei se mitään. Tämä ei ole minun lounas. En aio syödä lapiollista lunta, vaan lisätään vähän tuonne kattilaan sitä. Tästä tuli kyllä meikä uusi retkiherkku. On hitsin hyvä. Ja sitten kun kerta tosiaan vapuunviettoon lähin, niin juodaan sitä simaa. Marlin simaa, eikö tää oo hyvä? Oho. Tähän me pystytään telta. En oo ennen myrskykiiloilla pystyttänyt telttaa, niin nyt pitää vähän harjoitella, että mitenkään nämä olisi järkevä laittaa. Minä olen tässä pohtinut tätä asiaa niin, että me kaivan nämä kiilat, laitan ne valmiiksi. Sitten kun me alan laittaa telttaa, niin me saan sen heti ankkuroitua sen teltan näihin kiiloihin, niin ei sitten tuuli vie sitä heti ensi tekijöikseen. Aion laittaa nämä tälleen poikittain tänne maahan. Luulen, että se on parempi kuin että se olisi näin pystyssä, mutta tuskin nyt mitä maata mullistavaa eroa tässä hommassa on näin. Meni kyllä selkä kipeäksi tuosta ahkion vetämisestä. Oli se vähän liian raaka mäki vetää noin painavaa ahkiota. Tämä on ihan hauskaa jatkoa. Noin. Oi, vesi kiehuu. Helekettiläinen. Luulen, ettei se kiehu ikinä. Yhtäkkiä työntyi ihan kokonaan. Mutta helpompihan se mulle vain on. Jos kuvitellaan, että edelleen olisi kova tuuli, niin laittaisin nämä narut tästä niin kuin ensitekijöiksi kiiloihin kiinni. Nythän tää tuuli alkaakin jo. Olisi pitänyt ankkuroida kummastakin päästä. Ding.
tehdään vähän lisätilaa telttaan. Syvennetty eteisen tein tähän telttaan, niin pystyy täällä paremmin hengaamaan, pikkusen enemmän tilaa, niin on mukava. On vain YouTube-videossa nähnyt, kun ihmiset on näin teet. Niin minäkin teen. Mahtuuko vielä? Siinä. Joo, mulla oli tänne tullessa aika monta suunnitelmaa. Yksi pääsuunnitelma ja sitten monta varasuunnitelmaa, josta mikään ei toteutunut. Miksi näin, niin mulla oli niin kova hinku toteuttaa se pääsuunnitelma ja minä halusin päästä tänne Lyngeniin. Ja se minne minä olin menossa, niin alkoi vaikuttaa siltä, että se ei tule toteutumaan mitenkään se pääsuunnitelma. Koska lumiraja oli niin perhanan korkealla. Ja sitten mietin siinä matkan varrella sattumalta huomasin, että tänne mihin me nyt on tullut, niin pääsi lumirajalle asti autolla. Niin minä sitten tein tämmöisen hätäsuunnitelman ja lähdin tälle reitille. Ja nyt mulla ei oikein ole mitään selkeää suunnitelmaa enää. Sitten kelikin näyttää, tai siis sääennuste näyttää niin huonolta, että huomenna pitää varmaan lähteä ihmisten aikoihin täältä pois. Ja ehkä keksiä sen jälkeen sitten jotakin muuta. Minä nyt ajattelin, että minä laittaisin tänään aikaisin nukkumaan ja huomenna aamusta niin voisi ainakin käydä tuossa Nyppylällä. Ja kun tuo on noin pieni ja loiva, niin voisin laskea sen alas. Testata vähän, että miltä se laskeminen nyt tuntuu pitkän ajan jälkeen. Fyssarille vain terveisiä tai please älä katso tätä. Ja semmoista. Katsotaan mitä tässä sitten keksii. Että en minä oikein itsekään tiedä mitä tältä reissulta odottaa. Kunhan ei tarvitsisi kaatosateessa täältä hiihtää pois. Tänne oli niin vaikea tulla, niin voin kuvitella kuinka vaikea täältä on vesisateessa päästä pois raskaan nahkion kanssa. Voi helketti, mihin sitä taas on tullut lähettyä. Se minun alkuperäinen suunnitelma olisi ollut paljon loivempi nousu. Vitsi, pitää ensi vuonna tulla vähän aikaisemmin ennen kuin lumi on karannut näin korkealla. Sellainen pieni pyyntö tähän väliin teille ihanille katsojille, joita on itse asiassa aika paljonkin ollut viime aikoina meidän videoissa, varsinkin näissä suksi- ja kelkkahommissa. Niin sellainen pieni pyyntö, että jos te näistä meidän videoista pidätte, niin mahdollisesti myös antaisitte peukkua, niin kuin YouTubessa painaa peukkua, niin se olisi itse hyvä juttu. Ja mahdollisesti myös harkitsisitte kanavan tilaamista. Siitä olisi luonnollisesti tälle kanavalle hyötyä, jos tilaajamäärä kasvaisi, mutta teille se ei maksa mitään luonnollisestikaan. No niin, hyvää yötä. Hyvää huomenta Norja. Oi hitsi. Niin hieno keli. Laitetaan vähän nukkumakamppeita tuulettumaan. Vitsi kuinka tää on mahtavaa. Oi. Tuota vähän lisää lunta joo. Lähes loputtomalta tuntuneet aamutoimenpiteet ovat nyt suoritettu ja meikä se vähän hiihtelemässä. Nousen tuolle Nyppylälle tuossa ja lasken sen alas varmaankin luultavasti mahdollisesti. Ja noista aamutoimista niin tuo veenkeitto on kyllä semmonen isoin aikaa vievä yksittäinen tapahtuma, sillä sitä vettä tarvii tosi paljon aina. Kaikki ruoka käytännössä valmistetaan suoraan kuumaan veteen, kuivamuonat ja tämmöset. Sitten juomavettä tietenkin tarvii. Täällä sitä kuluu tosi paljon. Eilen join varmaan 4 tai 5 litraa niin kuin hardsporttia. Siihenkin tarvii tietenkin kuumaa vettä. Tai voisi olla kylmääkin, mutta niin parempi se vesi on aina keittää, kun se lumessa sulattaa. Vähän menee tiskaamisen kuumaa vettä ja mihinkä kaikkea sitä meneekään, niin sitä päivässä joutuu keittämään ihan helekkarin paljon. Ja me keitin sitä niin kuin nytten termarit täyteen ja yhden kattilan täyteen, että on sitten myös sitä kylmää vettä, kun me palaan. Se on työlästä. Tämän takia paras ominaisuus mielestäni on nämä isot sisätaskut, mihin mahtuu kummallakin puolelle niin
nousukarva taiteltuna oikein hyvin. Hitsit on hyvä keksintö. No niin, ja kypärä päähän ja reppu selkää. Oi vitsi, kylläpä tuntuu hyvältä. Ja pehmeätä lunta, ai että. Näkyvyys just vähän huononee, mutta sen verran kumminkin näkee, että ei ihan mukavasti laskea tänään lasku. Uhu! Hei! Ai että, eka kunnon tommonen lasku, mitä minä voisin sanoa. Pikkusen yli vuoteen. Vuosi ja 2 kuukautta, kun minä olen ollut laskematta. Ai että tuntuu hyvältä. Itse kun nämä kelit jatkuisi täällä vielä pitempään, niin miehän kyllä laskisin lisää. Mutta oikeesti nyt mun varmaan pitää alkaa pakkaamaan toi teltta kasaan ennen kuin vesisade alkaa. Aha, mulla on tuo patja täällä sisällä vielä. Telttakin pysyy aika kuivana, onneksi. Hello! Okei, sit vaan menoksi. Juhu! Itse tää oli hyvä homma tää repun tuunaaminen. Tällaiseksi, että tällä voi vetää ahkiot. 2 pientä D-lenkkiä vain tuohon vyötärövyöhön, lantiovyöhön, niin sillä se hoituu. No niin, nyt sitten varovaisesti. Okei. Ahkio lähtee luisuamaan, mutta ei mitään. No niin, mulla on nyt se ongelma, että kun alkaa tämä jyrkkä osuus, että miten minä saan tuon ahkion alas sille, että minä ja ahkio ja kaikki muut kalusteet pysyy ehjänä. Koska tuo painaa kun syntii ja minä en jaksanut edes puolillaan hinata ylös. Ja siinä on kyllä sitten riski, että sattuupi vahinko. Minä en ainakaan sukset jalassa uskalla lähteä kokeilemaan, mutta minä ajattelin kokeilla silleen, että minä sijon sukset tuohon minun reppuun ja menen jalan. Ja yritän jarruttaa sitten kantapäällä tuota ahkion etenemistä. Ja jos se alkaa vaikuttaa, että se lähtee käsistä, niin minä ohjaan sen vaan sitten poikittain siihen rinteeseen ja kevennän sitten tarvittaessa. Mutta katsotaan kuinka tämä onnistuu. Jännittää todella paljon. Vitsi jos tää onnistuu tälleen, niin tämähän on paljon helpompaa sittenkin kuin mitä me kuvittelin. En minä tätä muuten täällä pukkaisi, mutta kun tää on niin painavaa, että minä ei oikein keksinyt muutakaan keinoa. Eikä minä edes varsinaisesti tätä pukkaa, kun me jarrutaan tätä. Älä liu niin luja. Helketti. Käy kalliiksi, jos tää ahkio lipsahtaa tuo kallio. Laitetaan vasta. Melkein kävi köpeilystä. Tuossa missä näkyy no jäljet, niin siinä lipsahti kantapää ja lähdin liukumaan tämän ahkion kanssa. Ja sain vielä pysäytä. Voi helketti koita. No joo, ei nyt. Jäärauvat olisi kyllä nyt kovaa.
Oi, kävipä tuuri, että törmäsin yhteen ranskalaiseen tyyppiin. Se on tuolla alempana sen perheen kanssa ja se lupasi auttaa minua tuossa ylämäessä. Se on soralla ja ylämäkiin, niin en minä saa tätä yksin veettyä. Nyt minun ei tarvitse alkaa purkamaan tätä ahkiota, niin aivan mahtihomma. Oh, so much easier. Oh, thank you so much. Good? Yes, now I'm Okay, my friend. Enjoy. Thank you. Ei enää pitkästi autolle. Tässä mietin, että mihinkään me niinku menisin. Että kun kerta nyt vaikuttaa siltä, että me tuommoista loivaa rinnettä pystyisin ehkä laskemaan, niin me voisin ehkä käydä jossakin vapaa-laskemaansa vielä tälle reissua. En välttämättä tuota ahkiota enää raahaa matkassa. Joko lähdenkin grillin äärelle suunnittelemaan minun seuraavaa peliliikettä. Katsotaan mitä minä keksin. Tilasin justiinsa pizzan tietämättä, että mitä täytteitä siellä oli, kun en ymmärtänyt Norjaa, mutta niin kävipä tuuri, että tämä oli tämmönen oikein lihaisa pizza, niin varmasti saa proteiineja ja kaloreita sitten kunnolla kuvan liikunnan päälle. Kaupasta nopsaa vähän vettä ja Red Bullia, niin täällähän pärjää jo pitkälle. Yes. Joo, ja monojen sisäkengät pitää laittaa kuivamaan. Me laitan ne tonne jalkotillaan ja pistän puhalluksen täysiä sinne, niin olisiko se hyvä? Roskiakin joka paikassa. Ehkä ne siellä vähän tuulettuu. Laitetaan puhallus jalkoihin ja kunnolla höykiä, niin ehkä se siitä. Sitten vähän laitteita laturiin. Kovin tarvi olla ladata tuota kameranakkuja. Lähin tutkimusmatkalle Tamokdaleniin. Se on varmasti tuttu nimi monelle vapaalaskun harrastajalle. Täällä ainakin lunta näyttäisi olevan jo tien varrellakin ihan okosti. Eli vaikuttaa hyvältä. Voi olla, että jää tänne. Pari-kolme viikkoa sitten oli aika vähällä ostaa semmoisen Mersun Jeesuksen aikaisen matkailuauto. Ja no onneksi en ostanut, kun mulla on niin hyvin tilaa tässä omassakin autossa. Tuossa mulla on ruokapöytä. Ja tuolla laajassa mulla on kaikki lasku- ja hiihtokamat silleen, että ne ei ole aamulla vaan vetästä tuosta järjestyksessä päälle. Ja tällä lailla. Tässä on ihan ruhtinaallisesti tilaa ja mulla on sänky ja muu oleskelutila nyt tässä näin. Ja no ohjaamus on myös hyvin tilaa, jos sinne haluaisi mennä, mutta se toimii nyt vähän tommosena vaatekaappina. Ja miehän tosiaan löysin sitten paikkani täältä Tamokdalenista. Täällä mie käväsen huomenna hiihtämässä ilman ahkiota. Semmonen pikainen päiväreissu. Muutaman tunnin ehkä ja jos olisi jotakin helppoa laskettavaa, niin en pistä pahakseni. Mutta pitää alkaa myöhästyneelle päivälliselle, tai kyllä kai me voidaan puhua illallisesta. Nimeltä mainitsematon kuivalihakunti. Sponsoroikaa meikää. Kattokaa, mulla on täällä tää safkat. Ne on toimittanut nyt tämän reissun ruokapolitiikkaa aika kokonaisvaltaisesti. On niin helppo tehdä. Ja hyväkin kaiken lisäksi. Nyt sitten vuorossa hiihtoa Tamokdalenissa niin kuin oli tarkoituskin. No, lähdetään kattelee. Tuonne menee hiihtojäljet. Mennään sinne päin. Ehkä hitusen huono pito tämmöisellä vesisalkkelilla, mutta kyllä täällä pystyy hiihtelemään. Ai vitsit, mikä leiripaikka tässä olisi. Täällä on joku tulistanut. Wow. Vettä vähän sateilee, mutta minkäs sillekään voipi. Silloin kun sataa vettä, niin sitä sataa ja silloin kun paistaa aurinko, niin silloin aurinko paistaa. Ei tää vielä hiihtämistä estä. Ei kumminkaan ole mikään myrsky.
Mutta lumivyöryn riski on kumminkin korkealla, se on 3. tasolla. Niin ei kyllä kannata minnekään jyrkkiin mäkiin lähteä. Et se on sillä viisiin se homma. Nyt on tullut aika irrottaa nousukarvat ja lähteä alaspäin. Ihan litimärät nousukarvat. Liima on vielä pitänyt hyvin. Sitten ei muuta kuin potta päähän. Ja menoksi. Näkyvyys on onneton. Mutta kyllä me sentään nämä omat hiihtojälkeni näin. Juuri kun se vastatuuli nyt iski. Luistokaan ei ole kyllä mikään maan mainio. On tosi lauhaa ja märkää. Mutta kyllä mulla sukset on voiteltu. Tuolta kajastaa valo. Mutta minä olen menossa tuonne pimeyteen. Oh no. Onks tää se hetki kun pitää valita, että astuuko valoon vai vaipuuko synkkyyteen? Voi ei. Miksi minä jätin auton tuonne? Minun on selvittävä näistä kovista ajoista. Oi, ne meni liian alas. Ei ole haikkaamaan nyt vähän matkaa ylös. Perhanaa. No joo. Ei se mitään. Haikataan sitten. Vähän liian alas laskin. Loppu tää lumi täällä aleempana. Hiihtäänsä kattoita pitää muistaa sitten mennä samojen jälkeen. Eihän me sitten mennyt kumminkaan. Mutta ei tässä ole pitkästi kävelyä. Se on tuolla jälkimmäinen, se varmaan sekin tuolla. Oho! Voi alkaa haukkaamaan suksia ja saanut oikein käännettyä. Käännettyä niin smoothisti kuin olisin halunnut, mutta onneksi ei sattunut mitään. Viimeiset metrit autolle. Juuri tästähän me lähdinkin. Kylläpäs osui hyvin. Takaisin tulla. Yes. Tuo loppumatkan puskaralli oli kyllä ihan yllättävän mukavaa. Siis todella mukavaa laskettavaa oli. Yllätyin positiivisesti, sillä tuossa ylempänä oli niin huono luisto, että se tuntui, että hikihän siinä vain tulee.
pitää pukkia, mutta ajatte kun pääsi tuohon mettään, niin luisti niin hyvin ja oli just semmoista hyvää kevätlunta. Pikkusen pinnassa sohjoa, mutta muuten kantava. Hitset oli hyvä. Yes. Ja autolla. Muistakaahan tilata kanava. Ding ding ding. Oi vitsit. Enimmät veet pitää yrittää kumminkin pyyhkästä pois, ettei auto ihan kastu, kun me siellä kumminkin nukuunkin. Hän pidänkin täällä parkkipaikalla lounas tai päivällistauon, kun eihän me ole syönyt mitään pitkään aikaa. Ja eihän minua haittaa vaikka täällä vettä sataa, mulla on kuorivaatteet. Oi, tässä näin. Pikkusenko leebens. Ai vitsit, tuntuupa hyvältä istua. Ja mitäs me sitten tänään syön, niin minä olen saanut käsiini tämmösen ruokapakkauksen Sopaco Inc. Cold Weather Meal. Täällä pitäisi olla kanariisiä. Katsotaanpa minkälainen sapuska tämä on. Täältä löytyy sitten tämmönen kunnon setti. Herranen aika. Kunnolla sapuskaa vissiin koko päiväksi riittää tällä setillä. Taitanpa aloittaa tästä sinisestä pussista, mikä tässä on etumaisena. Tämmönen. Mountain House lukee tuossa merkkinä. Vai onko tää Pro Pack? Mountain House Pro Pack. Kanariisi. Tähän varmaan laitetaan vain kuumaa vettä niin kuin normaalisti. 10 minaa ja sillä selvä. Alright. Joo. Semmoista. Tätä varten on aina hyvä keittää oikein kunnolla tätä kuumaa vettä aina kun sitä alkaa keittämään, niin ei tarvitse sitten joka ruoalla olla keittämässä uudestaan. 5 minuutin päästä sekoitus ja sitten taas vielä ottaa hetki. Sitten täällä näyttäisi olevan vähän mausteita. Täällä on tapaskua ja sokeria ja purukumia. Joo, aika hyvä. Maito, kaakao, jauhetta. Tää voisi olla kyllä hyvä. Ehkä illalla saatan juoda tuo. Ui, korvapuusti. Tai cinnamon bun, eikö se ole korvapuusti? Sen mies on nyt jälkkäriksi. Mitä tää? Joku protskupatukka tai energibaari. Okei. Hitsi mikä setti. Ja kiitos hänelle, joka tämän ruokasetin antoi. Nyt se menee hyvään käyttöön. Minulla on nimittäin aivan karmea nälkä. Ja edelleen on vappuaatto, niin juodaan simaa ruoan kanssa. Hops. Eiköhän tämä ole muhinut tässä ihan nokko. Pitäisikö Viltä puukolla tämä muuten vähän alempaa auki, niin olisiko helpompi syödä. Ei mulla oli niin pitkä lusikka, että se yltää tuonne pohjalle. Joo, mahti homma. Ei muuta kuin syömään. Onpa kyllä hyvä. 650 kaloria pitäisi olla tässä. Kyllä tällä nyt vähän nälkä siirtyy. Kylmähän täällä tulee. Täällä herkkupiilossahan oli myös kahvia. Mikäs se näistä oli? Kylmä kuivattu kahvetti. En tästä tajunnut, että kellohan on muuten aivan helekkarin paljon. Yli 7 ja minä vielä kahvia aloin juomaan, mutta no, meni jo. On se kumminkin pullan kanssa niin mukava.
Mukava kahvi olla. Sokeria. Pitäisikö nyt oikein... En ikinä käytä sokeria kahvissa, mutta kun tätä nyt kerran tänne on laitettu, niin laitetaanpa. Oho. Täällä oli paljon. Onko täällä maitojauhetta vai miksi sitä kutsutaan? Creamer. Eikö se ole? Noin. Sitten tämä jäläkkäri. Tää on vähän littanaa tämä. Mikä tämä sitten loppujen lopuksi on? Minä luulen, että Cinnamon Bun olisi korvapuusti, mutta ei tää ainakaan korvapuustin muotoinen ole. Eikö Cinnamon ole kaneeli? Tää on vissi kaneeli. Jotain kaneelipullaa. Ei ihmekään, että on kylmä, kun nämä helketin ilma-aukot auki joka paikasta. Kahvikin on aivan hyvää. Kotikkaan näköinen auto, kun täällä sisällä on tavarat kuivamassa vähän. Mikä missäkin. Mutta semmoista se on tämä touhu. Pakko ne on kuivatakin. Ei ne tuolla pihalla kuivaa, siellä on niin märkää. Oi voi. Tähän asti kaikki autossa nukutut yöt minä on vähän palellut. Ainoastaan teltassa oli lämmin siellä vuorilla. Niin nyt minä aion nukkua niinku teltassa. Eli talvimakualusta ja talvimakupussi. Otetaan ne käyttöön, niin jospa sitten ei tarvitsisi palella. Laatitaati. Tää on tämmönen täyttöpussi. Tällä täytetään tää retkipati. Ja vaatii muutaman täytön ja puristuksen. Aika montakin. Muutama ei riitä. Tämä on paljon pehmeämpikin tämä patja. Ai että on mukava. Se on kohta aika nukkumaan. Kello on 8:15. Mutta ensin iltapuuro ja yksi vappujuoma. Vain yksi. Siellä on varmaan joka puolella niin kunnon karkelot vapun kunniaksi. Se on kivaa. Yleensä itsekin olen vappuna ruukannut tuolle juhlimassa, mutta nyt ajattelin, että enpäs lähdekään, vaan lähden hiihtoretkelle. Jossakin vaiheessa nuoruutta, niin sehän oli joka vappu, niin se Levihän oli ihan ehdoton paikka, mihinkä sitä lähdettiin viettämään. Sitten muutenkin niin juhlimisen merkeissä se vappu yleensä on vierähtänyt, mutta niin tällä kertaa näin. Tämä on ihan kiva. Voisi ehkä ottaa tavaksikin. Jossakin syystä niin nykyään on vähän vähentynyt, tai aika laillakin vähentynyt tuo juhliminen, että sitä varmaan sai tehtyä silloin nuorempana niin ihan tarpeeksi. Mutta toki edelleen nykyäänkin joskus. Mutta ei ihan niin usein enää jaksa. No niin, nyt sitten untemaille. Jospa unissaan näkisi, että mitä sitä aikoo huomenna tehdä, kun minä en tiedä vielä oikeasti, että minkälainen päivä huomenna on, mutta eiköhän se sitten selviä. On mulla kyllä jotakin pieniä suunnitelmia, mutta kun mulla on nähtävästi nämä suunnitelmat koko ajan muuttuu, niin lyhyellä varoitusajalla, että ei uskalla lyödä lukkoon kyllä yhtään mitään, mutta jos asiat menevät putkeen ja on kaikki edellytykset, niin minä lähden tuonne Suomen rajaa lähemmäksi ja käyn siellä hiihtelemässä joku, mikähän se tunturin nimi olikaan, minä sitä nyt enää muista, mutta käyn ehkä hiihtämässä sen päälle ja piti vaihtaa tähän ohuempaan sitten kumminkin, kun täällähän olikin ihan helkkarin lämmin ulkonakin niin, ja nyt teki jo 10 astetta lämmintä. Tuo oli liioittelua tuo talvimakupussi. Hätävarjelun liioittelua oli se. Helketti mie eilen unohi, kun tuli hiihtämästä, niin
Mulla oli nämä nousukarvat ihan läpimärät. Niin arvakkaa, muistinko laittaa näitä kuivumaan. Mä oon ollut yön repuusa ihan märkinä. Toivottavasti nää tarttuu vielä suksen pohjaan, jota kyllä vähän epäilen aika vahvasti, mutta voi helketti. Vittu. Kuivahko aluksi tuossa ja sitten me laitetaan autossa puhaltimet ihan supertäysille, kun lähden ajamaan. Jälleen kerran kuivamuonat ruokatermariin. On sitten myöhemmin lämmin ruoka valmiina. Onpas jankkia tavaraa. Tulee nyt sieltä. Otetaan kaikki. Ei vaikuta säästä. Taitaa olla Norjassa nyt tällä hetkellä juuri tänä päivänä edullisempi dieseli kuin Suomessa. En ole kyllä katsonut paljon Suomessa on, mutta niin, täällä oli nyt 20 kruunua 52 senttiä, niin se on jotakin euro 90 jotain. Nopea lounasnaamari ja sitten matka jatkuu. Tuleepahan tässä mieleen ajaessa, että käydäänkö vilikasemassa Rovioen putousta. Se on mukava näky. Pari kertaa aiemminkin käynyt ja miksipä en kävisi kolmannenkin kerran. Siinä on vähän tätä alakua tästä koskesta. No niin, ja varovasti sitten. Siinä se on Rovioen putous. On kyllä hieno. Semmonen se on. Tuonne pääsis tuonne alaskin sieltä katsomaan, mutta nyt en lähde nytten. Tällä kertaa. On siellä jo pari kertaa aiemmin käynyt. Semmonen oli Rovioen putous. En nyt joutunut jäämään pidemmäksi aikaa, mutta ehdottomasti näkemisen arvoinen, varsinkin jos tästä ohitse ajaa ihan tien vieressä. Helposti saavutettavissa. No niin, jännä nähdä, saanko me nousukarvoja liimattua suksiin, kun ne ovat niin märät, nämä karvat. Ja se kumminkin määrittää nyt sen, että pääsenkö me enää hiihtämään. Toivottavasti tarttuvat. Sitten mulla on tätä rompettakin täällä ihan miten sattuu. Roskat näihin ainakin tarttuu hyvin. Ne saa myös tarttua sukseen. Nämä olisi niinku hiihtoa vailla valmiit. Vaikka minä hiihänkin täällä yksin, niin mulla siitä huolimatta on ollut joka kerta niin piippari matkassa ja päällä. Yksihän siitä ei paljon iloa ole, mutta löytyy vähän ruumis ehkä sitten helpommin. Ja piipparin kaverina mulla on ollut tämmönen satelliittipuhelin InReach Mini. Tällä voi lähettää viestiä satelliitin kautta ja myös hälyttää hätäapua ihan kaiken varalta. Juuri siksi, koska olen yksin. Jos vaikka eturistiside repeää uudestaan, niin ei tuolta hiihtämällä tulla pois ainakaan. Tai ihan mitä vain, jos sattuu. Niin parempi olla mukana jotain, kun ei ole aina puhelinkenttiä saatavilla joka paikassa. Jokseenkin tavoistani poiketen ajattelin nyt kuunnella musiikkia tuonne ylös hiihtäessä. Minä yleensä kuuntelen ihan vain luonnon ääniä, mutta nyt mulla on semmonen fiilis, että minä haluan kuunnella Fleetwood Macia. Kuunteleeko sinä musiikkia, kun hiihtelet tai laskettelet tai muuta ulkoilua harrastat, vai kuunteletko mieluummin luonnon ääniä? Kommentoi kummin, ja jos musiikkia, niin mitä musaa? Onneksi vesisade lakkasi, ainakin hetkeksi. Minkäköhän eläimen tassun jälki?
Voiko olla susi? Kumminkin ihan hyvän kokoinen. Oi. Kylläpä vaan upottaa. Oi helketti mikä tuuli. Miksi tää näyttää näin helketin korkealta, missä me ole jo tuo patokin on tuolla noin paljon alempana. Tai onko tuo pato vai mikä tuo, mutta onko me joutunut jokin hemmetin jyrkänteelle vahingossa? Aha, no olen. Minunhan pitää laskea tämä alas. Katsella, tämmönen kallio tuossa, eikä maastokartasta tajunnut, kun olen niin kauas zoomannut ja harva saa ne korkeuskäärät. Pitää aina muistaa, että korkeuskäärän väli on 20 metriä, kun ollaan Norjassa. Mutta tuossa onneksi oli tuollainen helppo kohta, mistä pystyy laskemaan alas. Sieltä se vesi taitaa virrata. Eturisti sitä repeämään, niin siitä on ollut käytännössä pelkästään mulle hyötyä. Totta kai se miinus on ollut, että ei ole pystynyt laskettelemaan. Ja ehkä moottorikelekkailla isoimmat temput on pitänyt jättää pois, mutta niin, muuten siitä on ollut pelkästään hyötyä. Me on joutunut kuntouttamaan sitä ihan helekkarin lailla. Niin me on siinä samalla sitten tietenkin parantanut yleisesti meikä kuntoa ihan merkittävästi. Ja nyttenkään en välttämättä täällä pystyisi tai jaksaa siirtää yhtä lailla ilman niitä polven kuntoutuksia, koska mä oon niitä tehnyt nyt reilun vuoden ajan, niin 2 kertaa viikossa jalkapäivää ja sitten siihen kaikki muut pyöräilyt ja hiihtämiset ja kaikki tämmöiset yleiskuntoa parantavat liikunnat päälle, niin siitä on ollut merkittävä apu tälläkin reissulla. Totta kai haluttaisiin laskea täysiä ja tehdä ehkä jotakin temppujakin suksilla, mutta niin ensi talvena sitten niitä. Katsotaan, haluaako tässä enää riskeerata polovia, mutta kuntoilu ainakin on tehnyt helkkarin hyvää. Täällä alkaa olla jo vähän jyrkkää. Kohta toivottavasti vähän loivenee. Perhana ehtikö nuo pilvet tulla auringon eteen ennen kuin minä olen tuolla päällä. Sitten on kyllä mälsä tulla alas, jos hämärtyy ja pahimmassa tapauksessa menee vuoret pilven peittoon. Vielä on vähän harjoiteltavaa tässä, että tuossa saapi ajoittaa näitä sääikkunoita. Tai että itse ehtis niihin sääikkunoihin. Mullakin oli alun perin ajatus, että me olisi jo 2 tuntia sitten ollut tuolla ylhäällä, mutta mullahan meni sitten taas jotenkin yhtäkkiä sitä aikaa siellä autolla niin paljon, että en me ehdi mitenkään. Tai en ehtinyt mitenkään ensi kerralla osaa varautua ja lähteä aikaisemmin. Ja aika vähän turhaa ylioptimistisesti tulee ajateltua tätä omaa hiihtovauhtiakin monesti. Kyllä se on varsinkin näin noustessa, niin se on hidas se vauhti. Ei siinä hyövytä yhtään kuvitella, että ehtisi jollakin turbovauhilla. No ei sitä ehdi. Eikä jaksa hiihtää niin lujaa. Me pidetään tässä nyt pienen ruokatauon. Sen jälkeen katson, että onko ennuste ennallaan ja onko fiilis edelleen se, että halutaan jatkaa ylöspäin. Ja jos on, niin sitten me jatkan ylöspäin ja toivottavasti pääsen ehkä käymään tuolla huipulla asti, mutta no, se nyt niin riippuu siitä kelistä. Mutta kumminkin sitten kun seuraavan kerran
aukkoa taivaassa, että on vähän valoisampaa, niin silloin minun pitää laskea täältä alas joka tapauksessa. Ensityökseen täältä vähän lämmintä. Semmoinen päälle vedettävä untsikko olisi hitsi hyvä näissä hetkissä. Pitää lyhyen aikaa taukoa. On tämä iso mäki. Voi helketti. Ja alas pitäisi päästä sitten vielä. Pitää kyllä olla varovainen. Ja vapun kunniaksi tietenkin mulla on tämmönen kahvi mukana täällä, minkä aion nyt nautiskella. Saanko minä hanskoilla tätä auki? Saa. Kai. Noin, siellä on kahvinpuru ja pohjila ja täältä sitten kuumaa vettä. Tuossa on merkki, että mihin asti laitetaan vettä. Jos haluaa mediumia, niin puoliväliä. Kyllä se mediumi on ihan ok, se on noin 3 desiä sitten. Niin. Nyt se on siinä rajansa 3 desiä. Sitten laitetaan tää kiinni ja sitten vaan vissiin tarjoillaan. Jos olisi oikein kova jätkä, niin kaata suoraan tästä suuhun vaan kuuma kahvi. Mutta emme ihan niin kova jätkä taida olla kumminkaan, niin mulla on kahvikuppi. Ja sitten, oi että, be your own barista. Meitsi on noinikäästi. Tuleeko täältä vielä? Tässä on sen verran tyhjäksi, ettei valu reppu. Onpa hyvää kahvia. Ihan mustanakin. Yleensä juon maitolla. Kyllä on erittäin epävarma nyt tuo keli, että riittääkö mulla näkyvyyttä hetken päästä ollenkaan. Pitääköhän mulla sittenkin lähteä nyt suoraan alas. Se ärsyttää kyllä, kun en pääse huipulle, mutta se nyt on ihan selvää, että sinne ei kannata enää hötkyillä. Itsepäähän lähdin näin myöhään liikkeelle, mutta voi vitsit. Voi vittu mie sano. Minkäs teet? On nuo kauimmaiset huiput tuolla jo vähän niinku kevyen sumuun peitossa, niin ei kyllä yhtään huvita semmonen homma. Kyllä tuo varmaan tällä tuurilla repeä tuo pilvilautta, mutta ei aleta jossittelemaan. Mutta kommentoipa, mitä itse olisit tehnyt tässä tilanteessa. Olisitko jatkanut huipulle vai olisitko kääntynyt alas tässä kohtaa? Minun tässä tilanteessa. Nyt vai mukavaa laskua alas. Toivottavasti lumi on hyvä. Tai moni ihan tiedä jo, että tämä on aika korppua. Aika vaikea kääntää tämmöisessä korpussa. Joo, tätä ei kyllä haluttais laskea yhtään huonossa pelissä. Ei ole mukavaa. Näinpä juuri, näinpä juuri. Tämähän minä vähän pelkäsinkin tässä korpussa, että tämä haukkaapi. Ei onneksi sattunut mihinkään, mutta oli kyllä niin amatööri virhe laskea tuolla lailla. Vähän kyllä säikäytti tuo kaatuminen. Tuntuu, ettei mulla olekaan hallintaa näihin suksiin niin kuin ne toivoisin. Tää ei kyllä tunnu vapaalaskulta yhtään, enemmänkin pakkolaskulta. Joo, jotenkin mä olin ajatellut tämän laskun sellaiseksi unelmalaskuksi, mutta nyt mulla vaan jännittää, että me könyä ja rikon paikat täällä. Tää lumi olikin niin yllättävää ja minun taitotaso riittämätön. Mutta tässä kohtaa ainakin hiihdellessä lumi tuntuu aika hyvältä, semmoiselta kantavalta koko ajan. Nyt luotetaan siihen. Ja hyvältä tää nyt tuntuukin.
paikoitellen lunta on vaihtelevasti, notisti sanotaan. Totta kai se Sport Trackerin unohtu laittaa tää. Ihan. Mutta no. Tuolla on tuommoinen yksi tie, mitä pitkin pitäisi päästä. Yritän päästä sille tielle. Täällähän on lunta. Toivottavasti ei oo kiviä. Kyllä se oli hyvä veto tulla pois tuolta vuorelta. Ei tuo aurinko enää näyttäytynyt ja se puolipilvinen ennuste niin ei pitänyt paikkaansa. Noin. Yes. Pääsin tähän tielle. Itse asiassa rasittaa ihan eri lihaksia tämmönen normaali kävely. Ei tunnu reisissä yhtään. Tuolla on silta. Sinne päin ollaan menossa. Hoppa! Oi, hyvin meni kuntan yli. Ei onneksi ollut kiviä. Haha! Hehehe! Nyt vauhtia! Tämä paluumatka on paljon miellyttävämpi, mitä minä osasin odottaa. Me pahoin pelkäsin, että me joudun hiihtämään tuolla Metikössä niinku ylös hiihtäänsä, mutta tämä on oikeasti kruunasi tämän päivän, tämä mukava poislasku. Ei mikään semmonen hurja jäätävä vuoren seinä, vaan tämmönen tampattu tie. Tää on tämmönen tampattu lumi tiellä. Ja se oli niinku kaikista mukavinta tänään. Ja toisaalta kyllä se ylöshiihtäminenkin oli erittäin mukavaa, kun oli niin hitsi hieno keli. Oho, täällä on vettä. Kastutaanko? Uhuhu. Oi, nyt alkaa soratie. Tai siis lumiko loppuu. Pitääkö mulla mennä tuonne maaston puolelle? Älä please lopu vielä. En haluaisi palata maastoon. Niin sitä kuinka vain päästiin takaisin ihmisten ilmoille tuolta vuorelta. Tuntuupas hyvältä. Oi, reissun kruunaa sitten vapaan hiihtotyyliin loppisuota. Oi, kyllä se on helpottavaa näkyy nähdä oma auto pitkän retken jälkeen, jos on välillä jännittänyt, että kuinkahan tässä käy. Ja sitten kun näkee oman auton, niin tietää, että hyvin kävi. Olipahan vain hiihto. Melkein 13 kilometriä tuli ja joku rapia 700 nousumetriä. Ja mitähän kaikkea sitä speksiä olikaan ja monituista tuntia meni. Sitten vaan kohti Suomea ja huomenna sitten kotiin ja tämä oli viimeinen hiihto tältä erää. Mutta katsotaan, jos tuossa Kilpisjärvellä olisi jotakin menomeininkiä, niin saattaa ehkä pysähtyä siinä. Ehkä. Pakkohan se vähän on pesseytyä tuommoisen kauhean hiihtämisen jäljiltä. Varpaat jää tullut. Olipas kyllä kylmää vettä, mutta virkisti oikein mukavasti ja helpotti. Lähdetään kattelemaan. Onhan täällä meininkiä. Olipa kyllä pirskeet, ei voi muuta sanoa. Aika hauska. En oikeesti kyllä edes tiennyt, että täällä on noin isot bileet. Niinku näissä pilikeissä. Jos tästä reissusta jonkunlaisen yhteenvedon vetäisi, niin tässä ei monikaan asia mennyt niin kuin olin suunnitellut. Tarkoitus oli mennä hiihtämään
vähän eri paikkaan. Mullahan oli tarkoitus olla siellä teltassa paljon pidempään, itse asiassa koko reissu. Ainoastaan vain tulo- ja lähtöpäivinä oli tarkoitus yöpyä autossa. Mutta koska vettä satoi niin paljon, niin en halunnut jäädä sinne telttaan asumaan, että muuten mulla olisi ollut kaikki kamppeet ihan litimärkänä. Sitten nukuin suurimman osan ajasta tässä autossa, joka kyllä oli itse asiassa aivan täydellinen. Mä oon kerran aikaisemmin nukkunut tässä autossa ja silloin mulle jäi jotenkin semmoinen kokemus, että olipa epämukavaa. Mutta nyt kun mulla oli kunnon lämmin retkipatja ja hyvät makupussit mukana, niin oli niin mukava ja totta kai oikea tyyny. Mulla yleensä on niin huono tyyny ollut retkillä, että voi mahdoton, mutta nyt oli aivan täydellinen. Oli mukava nukkua tässä autossa. Toki tästä reissusta viisastuneena, niin tiedän nyt, että mitä asioita kannattaa ottaa huomioon. Ja loppukaneettina haluan sanoa, siitä hetkestä kun se suunnitelma alkaa murenemaan, niin siitä se seikkailu vasta alkaakin ja seikkailemaanhan tänne tultiinkin. Vai mitä? Morjes!